No niin, terve kontritupelaiset. Taas olla vähän reissun päällä ja pistää jopa pikkasen väsyttämään välillä. Tässä just hotelli Aamiaiselle menossa syömään pikkasen ravintoa, jotta taas jaksaa pitää tämän päivän noin hommia. Tänään aiheena tosiaan koulutukset. Tulin pitämään koulutusta aiheesta ketterät tiimit ja Jira, jossa käydään ketterissä tiimissä lähinnä periaatteet läpi, millainen pitäisi olla ketterä tiimi ja sen ylipäätä periaatteet hyvän tiimin luomiseen ja sitten tietenkin työkalut siihen. Eli käydään Jiran puolta läpi, käydään miten Agile tai nykyään software tukee tiimitoimintoja. Mutta se oli tosiaan tämän päivän aiheena ja se on mukava pitää näitäkin koulutuksia. Tämä on tällä kolmas jo tälle samalle asiakkaalle. Eli ovat olleet erittäin tyytyväisiä tähän näin. Mutta nyt on sellainen asia, että on pakko saada kahvia. Joten me palaamme taas myöhemmin asiaan. Se on moi.